Terveisiä Lehtikuusen koulusta Vantaalta. Me olemme 1000 ihmisen yhteisö. Meitä on yli 60 eri kieliryhmää. Meillä on monta erilaista toimintamuotoa, jotka kaikki johtavat siihen, että keväällä kun toukokuussa päästään viettämään kulttuuripäivää, oppilaat ovat valmiina ja sitä juhlaa todella odotetaan. Oppilastyöryhmät suunnittelevat, ideoivat, pääsevät vaikuttamaan, saavat roolia, vastuuta. Alun perin meillä Lehtikuusessa oli paljonkin eri kulttuurien välistä ristiriitaa. Tämän projektin myötä ristiriidat ovat vähentyneet. Oppilaat ovat pystyneet katsomaan toisiansa uusin silmin. Se on muuttanut koulun henkeä siihen suuntaan, että opettajat uskaltavat enemmän. Opettajat ovat jälkeenpäin sanoneet, että kulttuuripäivä on vuoden kivoin päivä. Se ei ole parhaimpien, taidokkaampien, koulussa parhaiten menestyvien juhla. Se on juuri niiden juhla, jotka ehkä ujostelevat, arastelevat, jopa häpeävät omia juuriansa.